Joo, semmoinen vihlasu päässä. Mä ajattelin, että no niin, tässä tää elämä oli. Että tämä on ihan rehellinen päivä vlogi Intiasta, Chennaista, Oragadam, vai mikä maaseutu tämä onkaan. Miten tämmönen 47-vuotias kaveri viettää lauantai-päivä. Voi olla kyllä tästä olevan puolen päivän vlogi. Mutta tulee mitä tulee, mutta se on totta. Tämä on myöhäisen mun päivän rutiineista noin vähän reilu puolitoista tuntia. Yleensä mä oon käynyt jo suihkussa tähän aikaa ja käynyt peseytyneessä ja sitten pyörittelen tässä varpaita. Mutta tänään laiskottiin niin paljon, ei saanut vaan mitään aikaiseksi. Mutta nyt mun täytyy lähteä käymään kävelemässä ainakin semmoinen puoli tuntia, 45 minuuttia. Sen jälkeen tulee autokuski hakemaan ja lähden käymään tuolla Phoenixin kauppakeskuksessa Chennaissa ostamassa ehkä vähän uuden tyynyn. Se on hyvä ajatus. Ja samalla saattaa käydä vähän syömässäkin. Niin muuta kuin tervetuloa mukaan tälle videolle. Katsotaan mitä kaikkea tulee. Itekään en tiedä. Mulla on aikaa tehdä tässä noin tunnin lenkki. Harmi jäi laittamatta aurinkorasva ja aurinkolasit jäi sisälle. Miten mä nyt näin lähdin? Ehkä mä olin niin innoissaan, kun pääsee taas kuvaamaan. No en ollut. Mutta tunti kävelyä. Katsotaan vähän maisemia tässä. Toki totean nähnyt, jotka on katsonut aikaisempia videoita. No kyllä jännä, miten rutiinit alkaa muodostua ja kävelyreittikin on aina suurin piirtein sama. Tää on ehkä noin 6 kilometriä. Tää on vähän vajaa 5,5 kilometriä suurin piirtein matkaa. Käydä tuolla päässä, mistä tullaan tälle alueelle ja sitten käydä toisessa päässä, missä on portti, mikä on kyllä tosiaan kiinni tällä hetkellä. Niin noin 5,5-5,6 kilometriä. Ihan hyvä aamulenkki. Aika hiljaa mä tässä menen. Toki nyt tuntuu, että ottaa jo niin paljon voimille, että saa nähdä jaksaa. Tuntuu, että on jotenkin sillä aika kuuma tänään, mutta johtuu vähän siitäkin, kun mä oon myöhässä. Että sen takia mä haluan käydä mieluummin aamulla kävelemässä. Niin ei ole niin kuuma. Toki kyllä mä illallakin pystyn käveleskelemään, mutta se on eri asia. Aamulla olisi kivempi, koska kiva raikas, mutta nyt on kyllä lämmin. Tulee lämmin päivä. No niin, kilometrin takana se tulee just aika lailla sopivasti tuohon tien päähän, mistä käännytään tänne alueelle. Kiva keli on kyllä, tosi liian kuuma, aurinkorasva puuttuu, se tuntuu jo nyt. Aurinkolasit on ollut kiva. Mäpä lyllertelen tässä lopumatkaa ja kerron teille tuntemuksia, vaikka kilometrien välejä tai mitä mulla on tullut mieleen, mitä on tapahtunut tällä viikolla, jos on tapahtunut yhtään mitään. Tällä hetkellä pää lyö ihan tyhjä. Tiedättekö, se apina lyö vaan kattilata siellä pääsisällä ja mitään ei tapahdu. Aika usein tapahtuu kyllä se, että ei tapahdu yhtään mitään tuolla pääsisällä, eikä elämässä muutenkaan. Sen takia näitä tämmöisiä päivä-vlogeja tai mitä tahansa ei ole tullut oikein kuvattua, kun tuntuu, että ei tapahdu yhtään mitään. Ja niin ei tapahdu nytkään. No, semmoista se elämä on. Arkea kai, mikä sitä voidaan sanoa. Niin 2 kilometriä se on täynnä ja tässä ollaan kauppojen lähellä ja toisella puolella noita pienrakennuksia tuossa rakenteilla. Alkoin miettiä, että mitä tällä viikolla on tapahtunut semmoista, mikä jää oikein mieleenpainoon, niin yllättäen, kun on sen verran ikäkin tullut, että 47-vuotias, niin tämmöinen sairaushommia alkaa tulemaan, kolottaa vähän joka paikka. Niin tällä viikolla oli semmoinen homma, että niska oli niin jumissa, että heräsin keskellä yötä. Jo, semmoinen vihlasu päässä. Mä ajattelin, että no niin, tässä tää elämä oli, että nyt tuli vähintäänkin joku maailman pahin kohtaus ja se on siinä. Mutta ei, niska jumi. Se meni onneksi ohi sitten, kun kävi hakemaan apteekista takia lääkettä. En tiedä mitä pillereitä ne tosta antoi pöydän alta. Ei, kyllä ne ihan laittoi kassaan. Mutta nyt paljon parempi. Tosikin vieläkin jomottaa. Siitä tuli mieleen, että pitäisikö olla melkein hierojalla. Tällä alueella on vissi yksi hieroja jossakin tuolla. Tai missäkin jossakin, kyllä mä tiedän. Nyt se on tuossa matkan varrella. Ei muuta kuin seuraava kilometriä kohti. Mä pyritän miettimään, että mitä muuta mulla on tapahtunut. No niin, se on 3 kilometriä täynnä, niin kuin huomaatte. Tuossa vasemmalla puolella on tehdasrakennuksia ja oikealla puolella pientaloja. Taitaa olla osa jo valmiina, tai aika monikin valmiina noin rakenteella, mutta tyhjiä tontteja oli. Mietin, mikä toinen asia, mikä on jäänyt tällä viikolla mieleen, on se, että mä tajusin, että mun täytyy alkaa käyttää mun lomapäiviä ennen kuin ne menee vanhaksi tänä vuonna. Ja myöskin ensi vuoden lomia, joten on ollut kallis viikko, on varannut tosi paljon lentoja. On Kuala Lumpuriin matkaa, Palin matkaa, Sri Lankan Kolombon viikonloppumatkaa, Espanjan matka, Saksan matka, Suomen matka. Toki ne on kyllä moni niistä yhdistetty, mutta kuitenkin
Ja vielä varasin risteilyn helmikuulle ensi vuodelle Miamista. Se oli kallis. Se oli todella kallis. Varsinkin ne lennot sinne, kun lähti niin sanotusti ihan lapasesta. Mutta ihan kiva, on jotain mitä taas ottaa ja ehkä sitä vähän säästi rahaa, kun varasin kerrankin etukäteen. Ei muuta kuin katsotaan mitä tulee 4 kilometrillä miehelle, että mitä täällä on tapahtunut. Tuskin mitään. Aika vaikea keksiä. Tuntuu, että elämä on niin tylsää. No niin, 4 kilometriä täynnä, eli kävin tuolla portilla, mihin päättyy tää alue ilmeisestikin, en ole ihan varma. Ja samalla ohitin myös se hierontapaikankin. Se on kyllä vähän semmoinen näköinen paikka, että onkohan siellä niinku hyvät hieronnat vai ei, en tiedä. Eihän tämä maisema tästä miksikään muutu. Mä ajattelin, että mistä mä voisin teille vielä kertoa tuosta asumisesta. Täällä on Chennaiissa ollut aika vaihtelevaa keliä, että välillä tulee aika nopeasti kova tuuli ja saattaa tulla sitten semmoista kuurosade tai semmoinen oikein kovaakin sade, ei mikään kuurosade, vaan ihan niin kuin myrskyä. Viime viikolla pari kertaa. Sitten saattaa olla tämmöisiä hyviä kelejä, että on yli 30 astetta lämmintä reilusti, niin kuin yleensäkin. Nyt on itse asiassa 30 nähty tuo puhelin. Tuntuu kyllä, että täällä olisi paljon kuumempi. Asiaan, niin se myrskyt on aiheuttanut sitä, tullut sähkökatkoksia todella paljon. Mutta se mikä on hyvä tuossa mun asunnossa, niillä on joku varavirta lähde siellä. Nimittäin kun sähkökatkos tulee aika nopeasti, kuitenkin tulee päälle vielä varavirta ja silloin toimii valot, tuulettimet. Ainoa mikä ei toimi, niin ilmastointi ja vesilämmiti, mutta se ei haittaa ollenkaan. Eli positiivinen yllätys oli tuo talo. Mä en tiedä, että niillä on tommonen systeemi. Hienoa. Kyllä ehkä ne tiesi itse, että tommonen tarvitaan täällä, että sähköt ei ole niin vakaata. Mulla alkaa jo puskeekin. Alkaa jo puskenut koko ajan. Niin 5 kilometriä täynnä on takas tässä kauppojen vieressä, missä rakennetaan näitä pikkuisia taloja tuohon. Vielä puhutaanpa asumisesta hetki aikaa, jos mä saan tästä hengästykseltä sanaksi suusta. Niin ei ole kyllä vieläkään kaduttanut millään tavalla asua, vaikka täällä on rauhallista. Tietenkin kun on niin pieni paikka, niin täällä vähän kaikki naamat käy loppujen lopuksi tutuksi aika nopeasti. Ja muutama kauppa ja 1 parturi ja 1 pubi. Ja tämä kyllä ihan varma saako noista muista ravintoloista sitten vielä kaljaa tai jotain muuta viinaa. Se on jännä homma, että mulla on kuitenkin vielä edelleen muutama ravintola käymättä. Pitää ne käydä tutustamassa jossakin vaiheessa. Mä oon vähän niin kuin pihdannut niitä, että mä käyn sitten, kun alkaa kyllästyttää nuo 2, missä mä oon tällä hetkellä käynyt. No, anteeksi 3, ottaa pupin huomioon kanssa. Mutta ei kaduta ainakaan vielä todellakaan, että on muuttanut tänne. Enemmänkin tyytyväinen, että on niin rauhallista. Se voi olla, että 2 kuukauden päästä esimerkiksi niin äänissä on vähän eri sävy, mutta en tiedä, toivottavasti ei. Nyt vielä viimeinen kilometri kävelyä. No niin, 6 kilometriä takana on takaisin taloyhtiön pihalla. Pikkusia venytyksiä tässä vielä ja sen jälkeen nopeasti suihkuun. Pitää laittaa pyykit. Ja mä olisin halunnut tehdä pizzat aikana, mutta mulla on tehnyt pizzaa mieli pitkän aikaa, mutta en mä sitä ehdi tehdä. Se voi olla, että joutuu tänään sitten syömään vaikka tuolla kauppakeskuksessa pizzan tai jotain vastaavaa. Tai sitten tekee, kun tulee kotiin ja heti sen niin päivän päälle siinä kanssa on. Ei mulla kyllä juustoakaan. Ja mä toivottavasti kyllä lähikaupasta saa juusto, jos ei, niin sitten ollaan ongelmasta. Kauppakeskusta voi ostaa, mutta sinne on niin pitkä matka, noin puolessa tuntia, niin ei ehkä tee ihan hyvää se juustoala niin lämpimässä. Eihän siinä mitään muuta kuin muutama venitys, suihku, pyykit, sitten kauppakeskusta kohden. Suihkussa käytiin ja laitoin vähän parempaa seppälää päälle, kun ajattelin, kun lähtee tuonne kylville, siis ihan tuonne kaupunkiin, niin ei saa näyttää ihan maalaispojalta, joka laittaa suihketta kainaloon. Laulaskeli Mikko Alatalo, se on kyllä kova kaveri se Mikko. Nyt täytyy kiireellä laittaa nuo pyykit kuivumaan ja sitten sukat jalkaa ja ei muuta kuin alas ja sitten joku reilu tunnin matka kauppakeskuksessa. Kivaa. Nyt täytyy myöntää teille, että mä en ole 7 vuoteen pessy pyyhkiä. Alkanut pesemään nyt täällä vasta, kun muuten tänne maaseudulle Chennaihin. Sillä lailla. Tää on ihan kiva touhu. Tää on semmoisia arkisia askareitakin. On sitä kaivannutkin. No en oikeesti. Vieläkin veisin pyykinpesulla, jos vaan löytäisin semmoisen. Nimittäin tuossa yksi ainakin kultti on, että ne pesee, mutta se on ihan tyhjänäköinen liiketila, niin se taitaa olla konkurssissa tai muuttanut pois. Nyt äkkiä pyykin kuivua. Tää jää höpöttelemään äkkiseltä tähän. Olisiko näitä paitoja? Oho! Se mikä tämmöisessä lämmössä on hyvää, nimittäin pyyki kuivuu todella nopeasti. Mä joskus, se viime viikolla
Laitoin kuivumaan, sitä kävin tunnin kävelemässä ja tulin takaisin, ne oli kuivat. Se on kyllä nopeeta. Ei paljon tarvitse tommosia, mikä tää on, kuivauksia, kuivausrumpuja. Tässä ostaa varmaan uusia kalsareitakin. Tämä näyttää siltä, että joku on käynyt tekemässä reikiä näin. Se saa tulla vaikka tohon roikkuun. Hyvä. Yksi sukka vielä täällä tippunut. Nonni, nyt omat sukat jalkaan ja kengät jalkaan. Ja sitten autoa kohti mä näytän teille mun uudet pappakengät. Kattokaa nyt, mä sanoin, että mä ostan uudet kengät, niin tämmöiset pappakengät. Katos, nui ja toinen pappakenkä jalkaan. Tosi näppärät, mä tykkään niistä. Ei painakaan ollenkaan. Nyt autoa kohti. Kuski kuulemma puoli tuntia myöhässä, niin kävelin tänne tien varteen odottamaan. Meidän täytyy vielä sen kuljettajan kanssa varmaan kelloa vähän opetella, että miten sitä katsotaan. Ei mulla olisi ollut sitä mitään kiirettä, olisi ehtinyt tehdä sen pizzataikina, mutta tämmöistä tää elämä on täällä Intiassa. Kohta kai se tulee tuolta, mutta meidän vähän puskea hikiä. Tyhmänä lähtiin kävelemään tänne. Varmaan alkoi ärsyttää niin paljon, niin purkin tuohon kävelyyn nyt ja hymyilytte. Ei ole elämä niin vakava. Kauppakeskukseen päästy, matka kesti tunti ja 10 minuuttia. Kyllähän se vähän valotkin iso, niin kun tulee tänne keskustaan ja näyttää kaikkia hienoja liikkeitä. Hyvä, että laitoin vähän parempaa päälle, että näyttää niin maalaistollolta. Kävin tuossa Starbucksissa juomassa kahvit ja hintaa 242 rupia eli 2,20 €. Se on halvempaa kuin Mumpaissa. Minusta Mumpaissa on 300 rupia. Ei pahakaan. Nyt mä katsoin, jos löytyisi tyyny jostakin ja sitten syödä. Munhan piti mennä suoraan sinne tyynykauppaan, niin eksyi Adidaksen liikkeeseen ja nyt on reilu 200 € köyhempänä. Ei tää näin pitänyt mennä todellakaan. Mutta uudet lenkkarit ja uusi paita. Lenkkarit oli liian hyvät, mutta nyt mua kaduttaa. Nyt mulla on ihan hirveä rahan tulla ja lentoja, kalliita lentoja ja niin edelleen. Nyt tyynykauppa, halvin tyyny mikä löytyy. Tyynyä meni ostaa ja tulin kasvupyyhkeiden kautta ulos. Sehän meni hyvin, mutta oli sen verran korkeita tyynyjä, niin mä halusin semmoista ostaa. Täytyy rauhassa katsoa jostakin toista paikasta. Nyt mulla tuntuu siltä, että mä voisin lähteä vaikka syömään oluelle. Varmaan syömään. Tää soppailu ei ole mua varmaan. Onhan soppailu jo kengät ja kahvikupia ja niin edelleen ja kasvupyykkeet. Syömään tai oluelle tai molemmille. Olipa se yllättävän hyvä purritos ja hinta 350 rupia, eli vähän ollut 3 € limukan kanssa. Oli siinä syötävää ja maku. Siis mä täytyy sanoa, että yllättävää. Kokonaisarvosana 4/5. Söisin useamminkin, jos on mun kämpän vieressä tohon hinta. Tuntuu, että se oli ihan ilmasta. Siitä purrilta taisi olla 300, eli 2,80 € suurin piirtein. Nyt mä lähden oluelle. Täällä kauppakeskuksessa taitaa olla vain yksi baari, joka myy olutta. Johtuu vissiin noista kalliista alkoholiluvista. En ole ihan varma. Mutta tossakin baarissa 2 olutta ja ranskalaiset 2500 rupia, mikä on 22 €. Toki se oli tuontiolutta, kuulemma kotimaa-olutta, niin loppu. Oliko sitten myyntikeino saada ulkomaalaisia oluita myytiä vai oliko oikeasti kotimaa-olut loppu? Ihan sama. Tuntuu, että naamakin meni niin punaiseksi, kun joi pari olutta. Mutta nyt mä lähden käymään ruokakaupassa ja siellä käyn kaljakaupassa hakemaan vielä muutaman kaljan kotia. Ja sitten ei muuta kuin takas maalle. Kyllä tää kaupunki on nähty. Nyt kyllä mulla riittää tää kauppakeskus touhussa. Aion sattua vähän muutama paketin valmisruokaa ja pari kaljaa tosta viinakaupasta, niin kyllä tässä taas pärjää muutaman viikon ehkä. Ainahan tänne pääsee takaisin, tuntuu siltä, mutta tuntuu, että täällä vaan porukkaa lisääntyy ja ihmiset vähän on liikaakin mun makuun, niin mä lähden sinne maalle rauhoittumaan. Kuski tulee hakemaan kohta ja tästä varmaan kun puolitoista tuntia ajoaikaa sitten kotia, niin sitten voikin lähteä vaikka tekemään sitä pizzataikina. Harmi homma siinä kaupassa olisi ollut hyvä juustoa, tai ainakin en mä tiedä hyvää juustoa, mutta jotain juustoa, mutta en mä sitä uskaltanut ostaa, kun ei se varmaan säily kotiin asti, niin toivotaan tätä juustoa siinä lähikaupassa.
Ehkä mä teen sen pizzaa sitten huomenna tai ensi viikolla. Katsotaan sitä sitten. Nyt kotiin. Kello 10:04, että 6 tuntia suurin piirtein sillä reissulla kesti. Aika kauan. Otetaan äkkiä ostosta esittely, ei näitä paljon ole. Eli pyyhkeitä pari kappaletta saa kasvoja pyyhkiä tuolla kuntosalilla. Sitten ostin tämmöisen valmiin ruoan. Dal fry. Näitä itse asiassa 3 pakettia. Niitä ei kannata erikseen kaikkia esitellä. Sitten muutamia tämmöisiä, mitä nämä on? Tämmöisiä minikrippipusseja. Paita. Tämä näyttää aika isolta. Olisikohan ollut yksi koko pienempi. En yllättäen sovittanut, kun en mä jaksa. Tää oli joku 3400, joku 30 €. Mutta tää voi olla hyvä tuolla, kun kävelee tuolla ulkona. Ja sitten nämä kengät. Katsotaan minkälaiset kengät on ostettu. Nämä oli se vajaa 200. Tämmöstä. Nämä oli helkatin hyvän tuntuiset jalassa. Oli nää kyllä kalliikki. Mä en ole ikinä ostanut näin kalliita kenkiä. 180 € tai jotain vastaavaa. Todella kevyet ja tuntuu, että olisi ihan niin kuin ilmansa itsekin. Ai että. Sittenhän mulla oli tarkoitus alkaa tekemään pizzaa. En taida jaksa. Mutta mulla väsyttää jotenkin ihan helkatisti. Mä en tiedä minkä takia. Ottiko tuo soppailu niin voimille. Mutta jos muutan mieleni, niin sitten otan kyllä videolle. Tuskin muutan mieleni. Eli tässä kävi nyt sillä, että niin kuin viime viikonloppunakin, että ei sitä tule tehty. Tässä näkee tehdä se taikina vaikka viikolla valmiiksi ja sitten vaan paistelisi tuossa. Ei mulla kyllä kunnon uuniakaan ole, että sekin ehkä voi olla yksi syy, ettei niin innosta. Kyllä nämä kaikki on tekosyitä. Mut joo, hei kiva kun kattelit tämmöisen turhanpäiväisen video mun päivästä. Kello on kyllä vasta 10:04, niin kuin sanoin, että ei tämä ihan kokonainen päivä ole. Mutta ei sitä sen vielä tiedä, vaikka mä innostun kuvaamaan. Mutta jos en, niin kiitoksia kun katsot tämän videon. Ja menisin sanoa, että nähdään taas ensi viikolla, mutta saa nähdä, tuttuko te enää katsomaan. Oi, ette varmaankaan. Mun täytyy alkaa miettiä, mitä mä teen. Ehkä pikku unet ja sitten ehkä on virtaa vielä. Tai sitten ei. Kiitoksia vielä kerran ja anteeksi ja heippa. Yllättäen pizza eessä, kun tulee baarille. Mä pannut vastata kiusausta. Ne oli pakko tilata kanatikka pizza, jossa on aika lailla varmaan valmis pohja, ainakin siltä se vähän tuntuu. Tuo kana maistuu ihan uskomattoman hyvälle. Yleensä Intiassa tämmöisessä paikassa varsinkaan ei kannattaisi ottaa mitään muuta kuin intialaista ruokaa. Ja tämäkin oikeastaan vähän todistaa se, että tuo kanan maku on niin loistava. No, ei tuo pizzakaan tietenkään huonoksi tuu siitä, kun tuo kana pelastaa, mutta pohja vähän huono. En tiedä mikä juusto tuossa on. Mutta en ollenkaan valita. Hinta oli joku 4,5 € muistaakseni ja veron päälle. Meneekö 5 €? Ei tämä kyllä kallis ole. Pitääpä maistellaan muutama palveluissa ja miettiä sitten, että olisiko kannattaa kuitenkin itse tehdä. Ilman hyvää kananmakua tai arvosanaksi varmaan 1/5 tai 2/5, mutta tuo kana on niin helkätin hyvä, että mun pakko antaa tälle 3/5. Ja syödään pelkät kanat tästä päältä, että tuo muu syömä. Loppulasku tässä tulee varmaan olemaan yhdellä oluella ja pizzalla noin 10 € suurin piirtein. Joo, aika 10 €. Eiköhän sillä selviä. Ja tämän jälkeen kun mä oon syönyt näin, niin mä katselen pesäpalloa ja nauttimaan illasta ja varmaan nukkumaan ajoissa. Tämmönen, sanotaanko vaikka turhan päivän videota taas kerran ja ymmärrän, jos et tule enää takaisin. Nyt tuli röyhtäisykin possu. Kiitos vielä kerran, jos ottaa alasta. Kova suoritus. Heippa.